niin Kyösti. Mitäs tehdään? No, järki sanoo, että vaimo pitäisi valita, mutta... Tässä on kannustusjoukot. Kumman tarina on kiehtovampi? Vai kumman haluaisit rutistaa kainaloon mökillä, takkatulen äärellä? Kumpi? Brigitte Bardot 19-vuotiaana terhohuolena vai nyt 100-vuotiaana itkemässä verinen kuutti sylissään? No, onko se edes elossa? Jos on, niin naaman täytyy roikkua navassa asti. Eli ihminen on siis parhaimmillaan 20-vuotiaana. Nainen tarkalleen ottaen 17-22-vuotiaana. Se on naisihanne. On aina ollut. Ne on naiselle ne ainoat vuodet, jolloin kaikki paikat on vielä kohdillaan. Eivätkä ajatuksetkaan ole ihan pelkkää katkeraa sappea. Hän on avoin, vastaanottavainen, eikä tyrmää kaikkea eteen tulevaa jollain jassoo jahas asenteella. Eli mies, 10- tai 100-vuotias. Kaikki haaveilee nuoresta naisesta. No niin. Oikein papin luvalla sitten. Ja totta kai, järjetön ajatus. Miksi sitä nyt 50-vuotiaana yhtäkkiä rupeisi haaveilemaan 50-vuotiaista naisista? Eihän se ihanne mihinkään muutu, vaikka itse vanhenee. Eihän sitä nyt vanhana rupea yhtäkkiä tykkäämään vanhentuneesta ruoastakaan tai vessapaperista pikkusen käytettynä. Ainoastaan käytännön sanelema pakko panee vanhat ihmiset lusimaan oman ikäistensä kanssa. Ladies.